Banaanirotan seikkailut, tässä on banaanirotta. Banaanirotan seikkailut, tässä on banaanirotta. Heipä hei lapsukaiset. Timo Tomaatin piti esiintyä tänään, mutta se sairastui. Sitten Keijo Kurkku oli kipeänä, niin ei onnistu. Joten nyt meille esiintyy Pekka Satsuma, magneettis-hypnoottisine katseineen. Hänen vuoro alkaa nyt. No heipä hei lapsikaiset, olen Pekka Satsuma. Ajattelin vaan kertoa teille, että tiesittekö mikä on meksikolaisten tällainen hepene kuin piñata. Se on täällä näin. Sinne laitetaan karkkia ja sitten sitä tautaan kepillä. Eikö olekin outo juttu? Arriba Espanja ja hyvää joulua. Näin on marjat. Kyllä näin on marjat. Kyllä pojat on poikia. Hyvää joulua, Banaanirotan seikkailu. Tässä oli Banaanirotta.